Tässä on Tampereella tämmönen McDonald's tuossa Keskustorin kupeessa ja piti käydä siellä ostaa muutama juustohampurilainen, eli meinasin ostaa 4 euron juustoa. Ja kello on 10 eikä siihen myyty, koska niin niillä on joku aamuaismenu aamusta 7-10, eli mä en voinut saada hampurilaista ostaa. Et mulla olisi joku vitu muffiisi pitänyt ostaa tuossa. Ja kyllä mä sanon, että Suomessa nämä palvelut, että mä en voi tajuta, jos mä haluan juustohampurilaisen, niin mä helvettiä mitään muffisia syömään. Ja tämmönen on, että tonne ei kannata tulla ainakaan, jos haluaa aamusta hampurilaisen saada.